Moikka. Tervetuloa tänne innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuksen studiolle. Mä oon Jokelan Pia-Marika ja mä oon täällä Taina Ketolan kanssa, joka on syventynyt erityisesti startup-ekosysteemeihin ja innovaatiotoimintaan oman työnsä kautta. Ja on tällä hetkellä Seedulla johtamisopettajana. Taina on ollut mukana tekemässä tällaista teosta julkinen sektori startup-ekosysteemissä. Ja me jutellaan tänään siitä, että mitä innovaatioekosysteemi todella on ja mitä hyötyä siitä on alueille. Tervetuloa Taina tänne studiolle. Mukava saada sut tänne höpöttelemään aiheesta. Kiitos paljon. Oli tosi kiva tulla. Seinäjoki on todella kiinnostava kaupunki ja itse kun on täältä kotoisin, niin tietysti mukava päästä tänne pohtimaan ja juttelemaan näistä asioista. Joo, kiva. Innovaatioekosysteemi on aikamoinen muotitermikin, voisi sanoa jopa. Ja se on jotenkin vaikea hahmottaa, että mistä siinä niinku todella on kysymys ja mikä sen tarkoitus niinku on. Että vertautuuko se millä tavalla perinteiseen yritysverkostoon esimerkiksi? Osaisitko se selittää? Joo, mielellään selitän. No jos ajatellaan sitä innovaatioekosysteemiä ja mulla on ystäviä, jotka on biologeja. Joo. Ja heidän kanssa, kun keskustelee näistä ekosysteemeistä, niin he on aivan, että sä et tiedä, mistä sä puhut tyylisesti. Ja sitten mä selitän, että sen takia me puhutaan innovaatiokentälläkin ekosysteemeistä, koska se on ainut semmoinen ehkä käsite, millä me voidaan kuvata sitä kokonaisuutta. Eli jos ajatellaan nyt vaikka sinne biologiaan ja ajatellaan vaikka metsää ekosysteeminä, niin siellähän on vaikka mitä erilaisia puita ja siellä on maapinnan alla toimintaa ja vaikka mitä tapahtuu, niin me voidaan aivan hyvin ajatella, että myös meidän yritykset, meidän kaupungit voidaan ajatella ekosysteemeinä. Ja sieltä se tulee se myös sitten se niin kuin semmoinen innovaatioekosysteemiajattelu. Eli ajatellaankin kokonaisvaltaisesti sitä, mitä meillä on. Meillä on korporaatioita, meillä on yrityksiä, meillä on julkisia toimijoita, meillä on yrittäjiä, yksityisyrittäjiä. Ja sitten meillä on tietysti ihan tavallisia kansalaisia, joilla myös on sitten merkitystä, tai kuntalaisia, kaupunkien asukkaita, joilla on merkitystä siinä innovaatioekosysteemissä. Eli se on tämmöinen Ehkä käsite, joka helpottaa meitä ajattelemaan asioita laajemmin. Ekosysteemihän ei ala mistään eikä lopu mihinkään. Mm. Eli se on semmoinen todella kiinnostava systeemi. Mm. Ja innovaatiokentällä sitten, niin mun mielestä se kuvastaa aika hyvin semmoinen innovaatioekosysteemikäsite sitä kaikkia toimijoita. Joo. Mitä kun me haluttaisiin nyt tämän innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuksen avulla ja osana valtakunnallista innokaupunkien verkostoa, niin luoda Seinäjoesta globaalisti kilpailukykyistä innovaatioekosysteemiä ja niin kuin tuoda sitä etua sen kautta myös alueen yrityksille totta kai, niin mistä tällaisessa tekemisessä voisi lähteä liikkeelle? Mikä siinä on niin kuin olennaisia ensimmäisiä steppejä tai ketä olisi olennaista saada mukaan siihen tekemiseen? Joo, jos ajatellaan ensinnäkin sitä, että meillä on vaikka julkinen toiminta ja sitten meillä on yritykset, niin nehän tavallaan toimii niin kuin jo ajallisesti, voisi sanoa tämmöisenä avaruuden kaupunkinakin, niin eri galakseilla. Joo. Eli ensinnäkin se, että ymmärretään se, että yritykset ja julkinen toiminta, niin niillä voi olla erilaiset aikakäsitykset, että yritykset haluaa tehdä asioita nopealla tahdilla ja taas sitten julkinen on vähän semmoinen ehkä verkkaisampi, mutta toisaalta myös sitten siinä on tietyt syyt, miksi julkinen toimii tietyllä tavalla ja tietysti lainsäädäntö ja muu on siellä taustalla, niin se, että me rakennetaan ehkä siltaa sinne väliin ja tuodaan ihmisiä yhteen. Ja se, mikä oli tuon pelikirjankin taustalla, sitä Sitran kanssa silloin yhdessä tehtiin Tampereen ja Pirkanmaan seudulla siellä, niin siellä oli just ajatuksena se, että tehdään semmoisia taktiikoita, miten julkinen sektori voi toimia ja kehittää sitä startup-ekosysteemiä. Ja varsinkin se tosiaan, että startupeilla saattaa olla vaikka kuva, ja yrityksillä, kasvuyrityksillä kuva, että julkinen on jotenkin hidas ja sillä ei ole mitään tekemistä tai
merkitystä tässä meidän yritystoiminnassa. Mutta sitten taas, jos ajatellaan sitä, miten julkinen toimija pystyy kuitenkin tekemään ja mahdollistamaan tiettyjä asioita. Nämä ei ole mitään mun mielestä semmoista rakettitiedettä tai muuta, vaan että se, mitä mulla oli niin kuin tuossa pelikirjassakin, noita taktiikoita, mitä me tehtiin siellä, niin oli ihan tämmöisiä, että rakennetaan kulttuuria. Rakennetaan sitä yhteistyön kulttuuria ja niitä paikkoja, missä on mahdollista olla yhdessä, ehkä tulla semmoisia sattumalta tapahtuvia kohtaamisia ja tehdä tietysti, niin kuin teillä oli tämä Space Pitch-tapahtuma esimerkiksi, niin osallistumalla niihin, mennä katsoa, että mitä siellä tapahtuu, ei pelkästään ehkä niitä pitsauksia, mutta mennä katsoa, että ketä kaikkea siellä on ja missä ollaan menossa. Niin se on myös kiinnostavaa. Eli rakentaa kohtaamisen foorumeita, niin sitä kautta myös sitten yritykset ja sitä kautta myös sitten se ymmärrys siitä, että mitä julkinen voi tehdä ja mitä voi mahdollistaa. Ja myös sitten semmoinen, ehkä toisena toisin tähän sen kulttuurin rakentamisessa, mikä tietysti Seinäjoellahan on maine hyvin niin kuin yritysmyönteisestä kulttuurista, joten sillä tavalla se on ehkä täällä jo semmoinen niin kuin DNA:ssakin jo tässä kaupungissa. Mutta jos ajatellaan niin kuin vielä toista asiaa, niin tämmöinen yhteisön rakentaminen. Joo. Eli se me huomattiin tuolla Tampere-Pirkanmaan suunnassa, että siellä oli tämmöinen Tribe Tampere. Joo. Eli tämmöinen niin kuin heimoyhteisö, joka sitten kutsui, jos ajatellaan, että me halutaan olla globaalisti hyvinkin niin kuin näkyviä ja halutaan toivottaa ihmiset tervetulleeksi, niin semmoinen avoin yhteisö, mihin voi mennä hyvin matalalla kynnyksellä, tavata ihmisiä, kysyä kuka tuntee jonkun, joka voisi auttaa, tai sitten niin, että mä voisin auttaa, olisiko joku, jolle musta voisi olla hyötyä. Yeah. Eli myös ekosysteemeissä, jos ajatellaan ekosysteemi, niin mä puhun tietysti opettajana, kun toimin ja johtamista ja verkostojohtamista koulutaan, niin puhun tämmöisestä niin kuin verkosto- ja ekosysteemikyvykkyydestä. Yeah. Että ollaan avoimia ja ei olla sillä tavalla toimita aina se oma etu edellä, vaan mennään ehkä tämmöisiä vähän niin kuin altruistista ajatusta siinä, että ollaankin niin kuin enemmän ajatella, että miten tämä meidän koko ekosysteemi hyötyy siitä panoksesta. Mutta se vaatii tietynlaista ajattelua ja se vaatii tietynlaista semmoista niin kuin kulttuurin muutostakin ehkä siitä, että ajatellaan, että ollaankin osa isompaa globaalia startup-ekosysteemiä tai innovaatioekosysteemiä. Mm. Mutta tämmöinen niin kuin lyhyt vastaus tähän kohtaan. Joo, tämä oli mahtavaa. Tässä oli tosi, tosi paljon hyviä piirteitä. Just mä tykkäsin tuosta, kun sanoit, että yhdessä ollaan ikään kuin enemmän. Että se on tosi tärkeää ja sitten luoda itsekin ja omalla esimerkillä sitä kulttuuria. Tosi hieno pointti. Vähän jo tuossa sanoitkin, että miten se niin kuin hedelmä siitä innovaatioekosysteemistä voisi olla, mutta olisiko sulla kuitenkin vielä tarkemmin kertoa, että millaista hedelmää se niin kuin hyvä innovaatioekosysteemi voisi tarjota niin kuin konkreettisesti niille yrityksille, joita esimerkiksi meidän alueella löytyy. Et onko siitä jotain esimerkkejä sulla kertoa? Paljonkin on esimerkkejä, joita on niin kuin huomannut siinä, että miten niin kuin sitä itse ajattelen, niin on niin, että ne on monesti semmoisia, taas tuo tämmöinen luontovertaus, mutta että ne on monesti semmoisia pieniä siemeniä, jonka niin kuin se siemen niin kuin kasvaa myöhemmin ja me huomataan se vasta ehkä vuoden tai parin päästä. Joo. Voi olla, että 5 vuottakin menee. Mm. Että ekosysteemissä kun toimitaan, niin se ei ole semmoista niin kuin pikavoittoa, vaan se on aika pitkäjänteistä työtä. Ja jos ajatellaan sitä, että millä tavalla vaikka ollaan ensin lähdetty pienesti katsomaan ja kokeilemaan, että no mitäs toi paikallinen innovaatioekosysteemi voi tarjota. Mm. Ja sitten siellä on niin kuin huomattu, että hei, että yhtäkkiä meillä onkin vaikka yrityksessä joku spin-offi siellä. Joo. Että onkin keksitty jotain uutta, on löydetty tiimin jäseniä, jotka on lähtenyt kehittämään jotakin uutta. Eli tämä on ehkä se hedelmä. Ja jos ajatellaan vielä sitä, että
kun puhutaan innovaatioekosysteemeistä, niin siellä on myös tämä tämmöinen pääomasijoittajien maailma, mikä varmasti niin kuin myös täällä Seinäjoella alkaa näkymään. Niin se, että myös, että millä tavalla heitä otetaan mukaan tähän ekosysteemiin, hehän tulevat varmaan globaalisti tuolta maailmalta tänne, että miten heitä otetaan mukaan tähän yhteistyöhön. Ja kun heitä otetaan mukaan, niin sieltä ne hedelmätkin sitten tulee, että pakosti sitä ei niin kuin, tai on sanottu, että Suomessa ei ole pääomia, jolloin on pakko sitten avata meidän näitä ekosysteemejä, että pääomasijoittajat myös kokee houkuttelevaksi meidän innovaatioekosysteemit ja myös sitten meidän yritykset, mitä täällä sitten on. Niin sitä kautta mä sanoisin, että sieltä rupeaa niitä hedelmiä syntymään. Joo, ja tässä pelikirjassa toitkin hyvin esiin, että siitä innovaatioekosysteemistä niin kuin muuntaudutaan startup-ekosysteemiä kohti. Voisitko se vielä syventää sitä? Vähän tuossa sitä niin kuin avasitkin. Joo. Niin, mitenkä se niin kuin tapahtuu? Eli semmoinen ajatus siitä, että meillä on niin kuin perinteinen tämmöinen tapa toimia meidän innovaatiokentällä, vaikka innovaatiopolitiikassa, missä olin muutaman vuoden töissä, ja että on vaikka yrityksiä, isoja yrityksiä, joihin panostetaan ja annetaan julkista rahaa sinne heidän niin kuin kehittymiseen. Mutta tosiaan, kun meillä on nyt tullut nämä pääomasijoittajat tänne kentälle, eli siellä ei olekaan vaan ainoastaan vaikka julkinen sektori, joka rahoittaa kehittymistä ja yrityksiä, niin sillä tavalla, että me heille luodaan sitä kenttää, mietitään palveluita, meillä pitää olla kaupunkien omia kehitysyhtiöitä, mutta meillä täytyy olla myös yksityisiä palveluita siihen rinnalle, mitä ne ikinä onkaan, ne vähän vaihtelee. Ja silloin just kun ajatellaan sitä, että se julkisen toimijan niin kuin rooli on kuitenkin tärkeä, että sitä ei niin kuin voi unohtaa. Et meillä on siellä kyllä, mutta just se, että se ei ehkä ole pääomasijoittajan rooli, vaan se on ehkä enemmänkin sitten houkutella pääomasijoittajia ja kertoa siitä, että minkälaisia yrityksiä meillä täällä on, mitä tarpeita, minkälaisia rahoitettavia yrityksiä meillä voisi olla. Eli tämmöinen. Ja yksi vielä, jos tuosta julkisen puolen ja se, miten yritykset voisi hyötyä siitä yhteistyöstä, niin on tietysti nämä tämmöiset niin kuin, no me puhuttiin siellä startup-tutkimuksista tai tämmöisistä. Joo. Eli se, että julkinen toimija kartoittaa ja monitoroi koko ajan sitä innovaatio- ja kasvuyrityskenttää. Joo. Ja startuppeja, että minkälaisia yrityksiä meillä siellä on. Ja toimia tämmöisenä niin kuin siltana myös pääomasijoittajiin päin. Et yksi hieno esimerkki, mikä tuolla oli esimerkiksi, kun katsoo tuonne Lahden toiselle puolelle Viroon, niin siellä siis julkiset toimijat tuntee todella hyvin niiden yrityskentän. Joo. Eli sieltä, kun kävi kysymässä tiskiltä melkeinpä, että olisiko tämmöistä ja tämmöistä startuppia, niin sieltä kerrottiin, että tällaiset startupit on nyt niin kuin rahoituskierroksilla. Eli myös tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla se sillan rakentaja sinne eri paikkoihin, niin on mun mielestä se, miten julkinen sektori ja se innovaatioekosysteemi siellä kehittyy. Se hiljalleen innovaatio, semmoinen ehkä vanhanmallinen, muuttuu sitten startup-ekosysteemiksi ja startupit sitten siellä lähtee kasvamaan. Ja sitten tulee se jossain kohti sitten se unicornikin sitten tänne Seinäjoelle ensimmäinen. Joo, sehän olisikin mahtavaa, saisimme semmoisen tänne. Kiitos tosi paljon sun ajatuksista. Oli mahtava saada sut tänne. Ja jos tosiaan haluaa aiheesta lukea enemmän, niin tällainen pelikirja löytyy. Laitetaan linkit tähän sitten videon yhteyteen, niin pääsette tutustumaan digitaaliseen versioon. Mutta nähdään seuraavissa haastatteluissa ja kiitos, kun olit mukana.